nytten laitan sen. Joo, hyvä. Nyt se on päällä. Ja seuraavaksi me käsittelen nuo keltaiset vielä värit sinne taakse, sinne takakukalle. No, mitä voisi olla vasemmalle kukalle, mutta mä jotenkin tykkään käsitellä tällaisella asioilla kuin taakse ja edessä. Ja tässä edessä ja vähän takana, koska silloin pystyy kuvittelemaan parempi sitä kolmiulotteisuutta. Toki voi puhua oikealla ja vasemmalla puolella myös. Miten me laitetaan jotakin lämminsävyisiä varjostuksia, voi laittaa vähän taakse myöskin. Tämmöisiä ruotoja tässä näin. Ja nekin varjostuksena toimii esimerkiksi, kun kaksi terälehtiä päällekkäin ja vastanvaloa, totta kai se näyttää tummemmalta. Ja ihan voisi olla terälehtien välissä tämmöisiä tummempiakin kohtia. Ja nyt näyttää, kun mä oon laittanut tuohon varjostuksia keltaisen terälehtien päälle, näyttää siltä, että täältä kaivataan vähän varjostuksiakin verholehtien puolelle. Tällaista kontrastia. Seuraavaksi mietitään, mites meidän taivas, koska jos me maalataan ihan loppuun asti, melko valmiiksi, kukat niin kuin valmiiksi, voisi, ja ihan viimeisenä hetkenä vedetään sitä taivaan taustaa. Voisi olla, että jotenkin ne eivät näyttää harmoniselta välttämättä. Ne vähän niin kuin erilleen. Sen takia mun mielestä ei kannata ihan viipyä loppuun asti, mutta jossain vaiheessa työskennellä kokonaisuudeltaan. Ja varmaan nyt tulisi aikaa maalata sitä taivaan taustaa kukkien taakse. Ja sitten me pystytään näkemään, minkälaiset kontrastit tulee loppujen lopuksi. Ja mitä muuta, ja itse asiassa mihin täytyy vielä vahvistaa varjostukset kukilla. Ja taivas voi olla hyvinkin olla semmoinen, ja jopa hyvä, jos se olisi erisävyinen sininen. Niin kuin täällä mulla on vahvemmat värit ehkä laitettu. Vähän niin kuin yläpuolelle voi laittaa tai vähän keskelle, kun mulla on täällä kaksi kukkaa täällä kertaa esimerkiksi. Vähän turkoosväristä ja ei välttämättä koko paperin pohjalle, koko maalauspohjalle sitä taivaan värijälkin levittää. Jotakin osittain voi olla tämmöisiä läikkiä vaan. Tai joku pari semmoista viivaa, tai mitä itse haluat. Sä voit miettiä, miten tyylikkästi. Ja jos et halua välttämättä sinistä, sekin käy. Jos et halua tämmöistä koboltisinistä, haluat pelkkää turkoosväristä. Sopii, tai erittäin herkkää, esimerkiksi jos jotakin vähän vaaleapunaista laittaa. Myöskin ihana tämmöinen ilta. Taivan väri, illan tai joku semmoinen keväinen, myöskin näyttää hyvältä, mutta ehkä enemmän aurinkoista kontrastia saadaan sinisten kautta. Sen takia ehkä mä kuitenkin päädyn siniselle värille, mutta voit miettiä, mikä väri sulle niin kun tuntuu nyt sopivalta.
Joo, ja millä tavalla sitä taivasta tehdään myöskin? Tämä voi kosteuttaa. Tai kuivalle. Mulla on semmoinen iso sivelin, luonnonkarvainen, ja se pitää aika paljon vettä ja antaakin paljon vettä. Ja minäkin voisin itse asiassa kastelematta tätä taivaan pintaa tehdä näin, että tulee kuitenkin paljon nestettä silti. Mutta jos haluat, voisi esimerkiksi ottaa pikkasen sitä joku sävy vielä sinistä, joten näkyy, koska jos pelkästään vedellä kastellaan, silloin ei oikein kunnolla näe, mitkä kohdat ovat kasteltu, mitkä jäi kuivan. Vähän sellaista voisi hieman kosteuttaa ja sen jälkeen päästä värit sinne. Noin. Ja voi olla hyvinkin herkkiä vaaleasinisiä, ei välttämättä niin vahvan värisiä. Sekin hauskaa seurata, miten toi kukka erottuu tästä taustasta. Ja itse asiassa esineitä taustalla se on paljon vaikeampi tehdä kuin olisi valkoiselle paperille. Koska valkoinen se on selkeä ja aina näyttää hyvältä, mutta kun ruvetaan luomaan semmoista kolmiulotteisuutta, se heti tulee haasteita. Aiheuttaa haasteita. Mutta kyllä me pärjätään, meillä on selkeä suunnitelma. Noin, ja mä ajattelen alle. Mä otan tällaista smaragdivihreitä. Pikkasen sinistä ja se tekee tämmöistä vähän turkoossinistä. Turkoosväristäkin. Noin. Ja yläosa. Mä voisin ottaa. Pitää sitä maalausta vaakana. Joo, ja ihan tämmöisiäkin sinisiä sävyjä sinne päin. Ja voi samallakin piirtää noin terälehtien vähän tarkempi. Ja tarkempi, mutta toisaalta vähän vapaampi. Ei välttämättä niin. Se voi olla tämmöinen leikkivä ääriviiva olla. Jossakin se katkaisi, jossakin vähän selkeämpi tulee näkyviin. Vahvemmat kontrastit suosittelen kuitenkin tehdä tässä etuterälehtien kohdalla, tässä tapauksessa tällä alhaalla. Sitten me saadaan noin kukat kääntymään.
Varjostukset vielä. Voisi yhdistää ihan taivaan kanssa. Pikkasen lisätä myös. Voi laverata. Itse asiassa kun sä kastelet sitä paperia, pääset niin kuin, tätä just hieno sana, laveraamaan. Eli värit tavallaan tekee töitä meidän puolelta. Ne sekoittuu niin kuin vapaasti keskenään tai vaan veden kanssa. Kun vaikka on siniset värit on levitetty aika hyvin, mä huomasin, että kaipaisi vielä vähän kontrastia tänne päin. Totta kai terälehtet voi olla vähän eri muotoisia aina. Ei kannata edes vähän niin kuin miettiä, että onko oikein vai ei. Kaikki ne ovat vähän eri kokoisia ja kukat ovat tämmöisiä eläviä, epämääräisiä, vaikka jokaisella on lajikkeella kuitenkin omat rakenneet ja vähän periaatteet, millä tavalla sitä mielellään piirtäisi, niin kuin me tehtiin alussakin. Omaa muotoa totta kai. Mutta ei se kuitenkin niin tarkkaa, kun oltaisiin joku muotokuva esimerkiksi. Joo, ja mulle tuli mieleen, mä haluan vahvistaa vielä varjostukset tänne. Eli otin tällaista oranssi tai keltaista ja punaista. Sitten tuli oranssi ja laitetaan tähän varjostukselle vielä. Se vahvistaa noin varjostukset ja antaa lisää aurinkoa. Parempi valo ei heijasta. Tänne nuppun puolelle voi laittaa vähän tämmöisiä keltaisia pisteitä, tippoja. Hyvää vihreitä vielä kaivataan. Mutta tee rauhassa nyt. Ja sen jälkeen voidaan vielä. Mä pysähdyn toi nauhoitus.
Joo, mä vain otan tuosta omasta kuvasta. Noin. Vielä. Ja tehnyt yhden varsin vaan loppuun asti, reunan asti. Muut kuin vähän niin kuin katkaisi jossakin puolesta väleistä. Mun mielestä se näyttää kivemmalta. Jos haluaa jossain vaiheessa vielä lisää semmoista sinistä. Kyllä voi. Tänne päin laittaa. Jossakin. Vielä lisää kontrastia. Ja kostealle siveltimellä pehmentää reunat. Vaan. Noin. Voi vahvistaa varjostukset. No, mä uskon, että mulla olisi valmista itse asiassa tämä. Op. Joo. Maalaus laitetaan vaan päivämäärä ja suosittelen myöskin, laita päivämäärä kun maalat. Tai kertaa esimerkiksi. Et monessa kertaa se on. Ja tosi kiva varmaan katsoa, että minkälaista tulee viimeisenä kerralla, kun harjoiteltu viikoittain. Se on niin kuin tosi hyvä asia. Mä laitan noin ja 23. joo. Vuosiluku.